No niin, tervetuloa tänne Sporttinurkkaukseen. Minun nimeni on Mika Tallqvist ja tänään aiheenamme on tasapainottelujutut. Tässä on niin sanottu tasapainotyyny, jota tänään käytämme. Aika hutera. On tehty kumista. Noin. Eli siinä vähän sitä tyynystä. Lähdetään aloittamaan päivän treeni. Elikkä 2 jalan kyykky, normaali kyykky. Alas, ylös. Hyvä. Tässä on reisille paljon tulee työtä tässä, myös tasapainoa. Keskivartalo joutuu olemaan tiukkana koko ajan, että syvät lihakset sitten aktivoituu. Hyvä. Nilkan tukilihakset on kanssa tärkeässä osassa tässä vaiheessa, että tasapaino pysyy hallinnassa. Kun tämä on hyvin onnistunut, mennään vielä syvemmälle, ihan syväkyykkyyn ja ylös. Hyvä. Sitten tämän jälkeen, kun kaikki on onnistunut, niin lähdetään 1 jalan kyykystä. Eli 1 jalka tähän tyynylle. Voi pitää ensimmäisellä kerralla täällä takana pikku tuen ja kyykky ja ylös. Tässä aktivoituu paljon enemmän reisilihakset ja tukilihakset tuolta nilkasta paljon enemmän tulee työhön tässä vaiheessa. Kun tuen kanssa on onnistunut 1 jalan kyykky, sen jälkeen otetaan ilman tukea. Kyykky ja ylös. Otetaan vielä kerran. Kyykky ja ylös. Hyvä. Erittäin hienosti onnistui tämä. Ja nyt ei kun kotona tekemään. Minä näytän vielä teille yhden liikkeen tässä. Eli mennään istumaan tyynyn päälle. Otetaan semmonen hyvä tukeva asento. Ja ollaan vähän keskivartalon varassa tässä tyynyn päällä. Eli keskivartalossa tulee aika paljon töitä. Joudut tasapainottelemaan pepulla. Erittäin hyvä liike. Hyvä. Tämä oli Sporttinurkkauksemme tällä kertaa ja jatketaan seuraavassa jaksossa. Yeah!